Ootko koskaan miettinyt, miltä tuntuisi karata? No joskus siivouspäivisin on kyllä tehnyt mieli karata. Ei ole toi kuuraus ja pölyjen pyyhintä ihan mun juttu. No eikö sun kannattaisi hankkia siivoja kotiin, niin ei tekisi mieli karata? No mutta sitten villakoiratkin karkais. Oi, onko se sulle tärkeitä vai? No on ne kotosia, mutta menköön. Mutta tiedätkö, on olemassa yksi päivä, jolloin saa karata luvan kanssa. Mikä se sellainen päivä on? No karkauspäivä tietenkin. Koirapuistossa kuiskitaan, ootko kuullut tassulpaa, että huomenna tulee taas karkauspäivä. Rolle koittaa selventää, että vaikket sitä näe, aikaa aina yli jää. Voitko käsittää, kun katsoo vuotta tarkemmin, sehän kestää kauemmin kuin 365, siitä moinen siis. Joka 4. vuosi vaan, lisää yhden päivän saa, voi silloin toiveet toteuttaa, sekin uskaltaa. Mustia ja rollea, puhta vai mahdollisuus 366. Jos ei vastaa kosintaan, niin joutuu silloin nostamaan naiselle hamekankaan, perinteet velvoittaa. Musti tietää kertoa, ettei sille vertoa, kuin juoksennella vapaana keskuspuistossa. Rolle aikoo suunnistaa, roskiksia nuuhkimaan, pianella huuden hamensa ja harmin unohtaa. Lapsetkin jo kuulee sen hassun hauskan uutisen, että huomenna tulee taas karkauspäivä. Elmo meinaa matkustaa yksin muumimaailmaan, mut Vilma tahtois jäädä vaan pihaan keinumaan. Veera aikoo puolestaan lentää Legolandiaan, laukku valmiiksi pakotaan matkaa ottamaan. Aikuiset on huolissaan, ei lapset pysy tuoleissaan, jotain täällä juonitaan, sen kyllä vainuaa. Vaan toteutuuko toiveet nuo, mitä tuokaan tullessaan? Karkauspäivä, musti mennä viilettää, keskuspuistoon yksinään, mut pian nälkä yllättää ja alkaa väsyttää. Illan tullen koteihin, kaikki palaa tietenkin, hauskaa oli mennä ja tulla takaisin. Onneksi ei kuitenkaan joka vuosi lupa saa, kerran 4 vuoteen vaan karkauspäivä. Kerran 4 vuodessa vaan karkauspäivä, silloin josta mä vapaana saan karkauspäivä. Kerran 4 vuodessa vaan karkauspäivä, tassut alle me otetaan karkauspäivä. Kerran 4 vuodessa vaan karkauspäivä, mieli vapaana laukkaa karkauspäivä. Kerran 4 vuodessa vaan karkauspäivä, tassut alle me otetaan karkauspäivä. Mitäs tossa musassa oli, kun kuulosti niin veikeeltä? Siinä oli sellaista salsakastiketta, eikö se ollut hyvä? Ei kai sellaista voi musan päälle laittaa. Voi, just me laitettiin. Mut mihin te nyt oikein menette? Ei tänään ole karkauspäivä. Ei tää karkaa nyt kyllä ihan käsistä. Älä nyt sinä ainakaan karkaa minnekään.